Joo. Sitten kutonen. Lähdetään sillalle. Näytti ainakin siltä, että sillalla mennään. Nyt on vetiset maisemat. Sillalla musiikki. Lentokasu. Lentosiikoja. Oho. Lisää pommeja. Oikeesti mun on rupes tekemään pelaa Mario Karttia, kun pelaa tätä. Tää on ihan samanlainen. Samantyyppinen meininki. Omalla tavallaan. Jännää, mitä aikaisin on niinku... ollut tällaista pientä 3D-grafiikkaa. Ja tämä ja Mario Kart ja sitten oli F-Zero ja... ja mitä Star Foxia ja... no niinku grafiikalta on kyllä niin aikansa edellä. Uiii! No, just kun pääs vauhtiin. Mustekala. Robottimustekala. Eikö tuohon? Auki olevaan suuhun pitää ampua. Oho. Haluatetaan osumaan, mutta se ei haittaa. Tässä ei ikinä haeta, olekaan haettu mitään täydellistä suoritusta. Ui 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 ui. Tulee osumaan. Ai. Ihan on vaikeeta osuutta. Ei. Tästä ei nyt jotain osumaa yhtään. Tässä voi osua niinku... ai, pitää noin lonkeroihin osua. Helvetti lään. Sehän selittää, onko tää jotain niin osumaa tässä. Sitten mihin mä osun. Okei. No. Toinen puoli amputoitu. Toi. Se siitä. Eipä paljon enää siellä pompi. Ja hän oli siellä takana. Tuosta silmät poikki. Silmät puhki. Vähän kampastuksesta. Saatiin tommonen, mikä lie... pallo. Pallokolikko, mikä lie onkaan. Sitten, seuraava taso. 7, onko se Bowserin linna? Ei oo, vaan ollaan varmaan kuitenkin holleilla. Ihan on hyvät musat taas takaperussa. Vauhdikkaat taustamusat. Ehkä se on se, mikä tekee tästä silleen niinku kuitenkin epämarjomaisen. Ei oo niin marjomaiset musiikit. Kuitenkin ehkä tähän sopivat. Taas pitää hypätä. Ui! Ja hyppy. Noin, ja sitten vielä hyppy. Noin, ja taas lähdetään. Ui! Sä
saatiin tulivoimaa. Taas eka ja tulivoimat täyteen. Taas veden alle vai? Ahaa. Tällainen loppis tällä kertaa. Ilmataistelu, eeppinen ilmataistelu. Siinä on taas niin elämään kyllästynyt loppilastus. Pitäisikö amputoidit ton kädet ensin? Näin, sit se suuttu. Oh-oh. Oh-oh, tää ei tiedä hyvää. Teetkö jotain? Okei. Merkityksetöntä pyörimistä. Ajan peluuta. Vaadin rangaistuksia. Olipas sekin helppo. Yllättävän helppo, vaikka se näytti kauhean pahalta. Saatiin pinkki timantti. Stake Crear. Rare. Joo. Siinä on kuningas. Pelastimme hänet ilmeisesti. Vielä 5 timanttia. Prinssi Palmu. Dark Realm. Eli pelastetaan maailma sitten seuraavaksi. Joo. Siinä mennään. Hui! Eikö tullut sitä perinteistä piippointa, kun mennään piipusta? Tru. Siinä tein sen teille, niin... Okei, 8. Okei, välilopparin sininen tiekki. Noniin, tulkohan nyt sieltä. Yhteen on vaikea osua. Näin. No, ei, siinä meni bonarit. No. Tuskin olisi ollut mitään hyödystä muutenkaan. Myyriä. Näin sitä hyvätä hienosti. Piip!
äänimerkki, niin voitte kääntää sivua. Anteeksi. Yrittääks tuntea? Menettää elämää, jos mä ammus tätä karaivaa. It's Wiesenheimer! Ai. Pokkus pokkus piippula. Sori. Mitäs pidät sitä sun isoa pärstää sinä tiellä? Oi! Nyt se tuli lähemmäs, vai luiko sitä isompi? No niin, lopeta teleporttaaminen. Okei, okay. Tää onkin vähän vaikeampaa. Onko sinä ja sun iso pääs, perkele? Saa osoittaa tuo teleporttaa koko ajan. No jee, päästihän siitäkin.